No niin, me ollaan tarkasteltu inhimillistä elämää vaikeuksien keskellä ja niiden vaikeuksien tehtävänä ihmisen elämässä. Ollaan todettu, että vaikeuksilla on oma keskeinen tehtävänsä ja niillä on kasvattava vaikutus, ellei ihminen katkeroidu sitten kokemistaan. Niin kuin moni on tietysti tehnyt ja nostanut kädet pystyyn ja luovuttanut. Eli uskovan elämä on tällaisessa tietynlaisessa jännitteessä elämästä, toisaalta luottamusta Jumalan armoon ja uskollisuuteen ja hyvyyteen ja toisaalta sitten erilaisten asioiden kohtaamana joko omien valintojen, omien tekojen seurauksena tai sitten uskon tähden joutuu tietysti kohtaamaan erilaista asennoitumista häneen. Näin se Paavalikin meitä muistuttaa, ja tämä vanhan testamentin keskeinen opetus ja varsinkin psalmien opetus. Me tarkastellaan nyt tänään, että miten suhtautua sitten näihin vaikeuksiin tai millaisella mielentilalla meidän tulisi suhtautua näihin vaikeuksiin. Ja tämä otsikko on ylistävä elämä. No joo, se varmasti on sitä, että voi laulaa kiitos virsiä, niin kuin Paavali lauloi tuolla Filippin vankilassa yhdessä Siilaan kanssa ja niin edelleen. Mutta se edellyttää tietynlaista mielentilaa, tietynlaista ajatusmallia ja siinä mielessä. Mä uskon näin, että ennen kuin mennään tuohon, tai luetaan tuo filippiläiskirjeen kohta 4 ja 4-7. Niin kuin tässä meidän tutkiskelussa on. Iloitkaa aina Herrasta. Vieläkin minä sanon, iloitkaa. Tulkoon teidän lempeytenne kaikkien ihmisten tietoon. Herra on lähellä. Älkää olko mistään huolissanne, vaan kaikissa saattakaa pyyntönä rukoilleen ja anoen kiitoksen kanssa Jumalan tietoon. Ja Jumalan rauha, joka on kaikkia ymmärrystä ylentä, varjelee teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Okei, kiitoksia. Eli kontekstihan oli, että Paavali ja Siilas olivat vankilassa. Ja tästä näkökulmasta tietysti tämä teksti saa erityisen merkityksen. Voitaisiko sanoa näin, että riippumatta ulkoisista olosuhteista, niin Jumalan lapsen ehkä tällainen asenne elämään tulisi olla nähdä myönteiset asiat riippumatta siitä, mitä ympärillä tapahtuu. Mitä mieltä olette? Nähdä myönteisyys annetuissa olosuhteissa. No, mä ajattelen sen sillä tavalla, että minä käyn ainakin sen oman myllyni aina läpi. Että mä en välttämättä siellä pimeässä kyllä kerta kaikkiaan näistä myönteistä, mutta mä pidän sen armona, kun minä tulen siihen tilanteeseen, että minä voin nähdä valoa siellä pimeässä. Okei. Tuossa aamulla käytin tätä keskustelua. Mä kuorin mangon. Olemme tottuneet, kun asuimme Kaakkois-Aasiassa. Mangoon ja aina silloin tällöin nostan ja kuorin sen ja piipaloin valmiiksi ja marjotettu sitten sanoi, että näinkö vähän hän vain sai. Ja mä sanoin, että eikö se olisi parempi sanoa, että kiitos tästäkin vähästä. Kumpiko olisi parempi? Mitä mieltä olette? Onko se kuin vähän enemmän kuin ei yhtään? Oletteko huomannut, että vähänkin on enemmän kuin ei yhtään mitään? Onko joku tämä, että 10 senttiä on enemmän kuin 0 senttiä? Eli nähdä myönteinen annetussa elämäntilanteessa. Ei se välttämättä, niin kuin Marja tässä toi esille, ei se välttämättä niin helppoa ja yksinkertaista ole. Mutta mä uskon, että siitähän tässä on kysymys Paavalin ja Siilan kohdalla.
Ja mikä oli se, joka mahdollisti heidän nousemisensa tilanteen yläpuolelle? Uskon näin, että Jumala on tarkoittanut meidät nousemaan kaikkien tilanteiden yläpuolelle. Ei niin, ettei se satu eikä kosketa, vaan ettei me jää sen tilanteen vangiksi. Mikä mahdollisti sen? Myönteinen elämän asenne siinä tukalassa tilanteessa, missä he olivat. Ja he olivat kiitos mielellä, ja toivat sen esille myöskin. Olivat kiitos mielellä, kyllä, se tulee esiin. Eli luottamus Jumalan mitä? Että hänellä on kuitenkin kaikki niin kuin hallinnassa. No niin, että Jumalalla on kaikki hallinnassa. Luottamus Jumalan voimaan ja Jumalan rakkauteen ja armoon meidän elämäämme kohtaan. Jos meillä on tällainen uskallus elämässä, niin voimmeko me kohdata kaikki asiat? Sellaisena kun ne tulee. Niin kuin mä totesin, että on erilaisia asioita, joissa meidän omat töppäilymme väärät valinnat ovat vaikuttaneet. Ympäristövalinnat, se, että ollaan uskovia ja niin edelleen. Hilkka. Kyllä me voimme luottaa Jumalan apuun. Tuli mitä tuli. Okei. Okay. Joka tilanteessa. Joka tilanteessa. Ja mä palaan vähän, mä en tiedä miten tällä pitää toimia, mutta palaan siihen, kun sinä alussa oli, että mä mainitsit kiinni, joka on ihan totta, että ihminen voi myös takkeroutua. Että mun omalla kohdalla on 100 kertaa käynyt se, että nyt mulla ei ole en yhtään hetkeä. Mä nostan käteni pystyyn, mutta sitten on tullut nämä mieleen, mitä mä en muista kuka Raamattu sanoi näitä. Herra, kenenkä tykönä menisimme, sillä sinulla on iankaikkisen elämän sana, että se on aina pienyt siihen löytymiseen, että kuitenkin Jeesus, minä haluan seurata sinua. Se Raamatun paikka ohjaa siinä vaan. Okei. Veli Lauri. No mä ajattelin sellaista, että mä en voi tietää tulevia vaikeuksia tai tulevia koettelemuksia, niin mä en mä voi siinä niinku rintaa röystä tai se olla oma voimani, että mä tietäisin, että mä voin sen kestää. Mutta mulla oli tuossa sellainen keskustelu yhden kaverin kanssa, että tuossa Ilmajoelta yhden kaverin kanssa tässä, että yritettiin auttaa yhtä ihmistä pysymään raittiin. Sillä oli kuukausi raittilta ja sitten me arvioitiin siinä, että missä se heikko kohta on sillä. Ja sitten kumpikin kertoi oman kokemuksensa siinä puhelukeskustelussa. Mä sitten sanoin niin, että tulin sanoneeksi, että minun raittiuteni ei olisi vaarassa, vaikka lapsen kuolisi. Ja mä ajattelin, mistä mä tällaiset sanat tulikaan. Ja sitten kun mä olin sanonut sen, niin mulle tuli heti pelko. Pelko päälle, että mitä jos se on. En voi tietää sitä, että miten pitkälle mun usko kantaa. Okei, tämä on hyvä kommentti, hyvä huomio. Eihän me tiedäkään. Mutta miten siellä Israelia kehotettiin tekemään? Rakentamaan mitä? Muistatteko? Onkohan se siellä Samuelin kirjassa jossakin, vai peräti Joosuan kirjassa? Heidän piti rakentaa Ebenezerin kivi, joka tarkoitti mitä? Tähän asti on Jumala auttanut. Tämä on se, että kun me katsellaan elämää taaksepäin, niin me voimme todeta, että tähän asti on Jumala auttanut. Se antaa rohkeutta mennä eteenpäin. Ja sitten tietoisuus. Korinttilaiskirjeessä Paavali mainitsee siitä, että kun meitä kohtaa erilaiset asiat, niin mitäs Jumala hyvyydessään tekee? Hän ei mitä? Hän antaa voiman kestää ja päästä niitä ylitse. Hän antaa voiman kestää ja päästä ylitse. Hän ei salli mitä? Niin.
Meitä kiusattavan yli voimiemme. Meitä kiusattavan yli voimiemme. Eli luottamus siihen, että mitä tahansa elämässä tapahtuukin, mulla on kaikki se tarvittava apu, voima ja johdatus tämän elämän tilanteen läpikäymiseen, vaikka voisi erilaiselta tuntua. Mutta kun me katselemme elämäämme taaksepäin, näemme miten Jumala on johdattanut ja luottamus siihen, että Jumala on uskollinen tässäkin tilanteessa, eikä salli kiusattavan yli meidän voimiemme. Mutta luetaan täältä yksi teksti, johon mä viittaan myöskin tuossa puheessani, mutta avataan psalmi 13. Itse asiassa psalmi 13, 14 ja 15 kuuluvat yhteen. Nämä on niin sanottu kirkkoon menotekstejä. Eli ihan oikeasti. Että kun ihminen lähtee kirkkoon tai temppeliin silloin joskus aikoinaan, niin millaisin ajatuksin hän sitten menee sinne. Mutta luetaan tämä 13. luku, psalmi. Kuinka kauan, Herra, minut yhä unta? Kuinka kauan kättet minulta kasvosi? Kuinka kauan minun täytyy kantaa huolia sielussani? Päivät päästään murhetta sydämessäni. Kuinka kauan saa vihollinen ylvästellä minua vastaan? Katsahda tänne, vastaa minulle, Herra, minun Jumalani. Valaise silmäni, etten nukkuisi kuolemaan, ettei minun viholliseni sanoisi, minä voitin hänet. Etteivät ahdistajani riemuitsisi, kun minä horjun. Kun minä turvaan sinun armoosi, riemuitkoon minun sydämeni sinun avustasi. Minä veisaan Herralle, sillä hän on tehnyt minulle hyvin. No niin, mistä tämä psalmista oikeastaan puhuu tässä? Jännitteestä ihmisen sydämessä. Ja mikä se on se jännite, joka ihmisen sydämessä on psalmista mukaan? Tai ainakin hänen oman kokemuksensa mukaan tässä. Niin, että kuinka kauan kestää tämä ahdistus? No niin, kysymys siitä, että kuinka pitkään Jumala sallii asioita jatkuvan näin. Muuta. Siis jännite oman sisäisen todellisuuden kanssa. Hän tunsi, että ulkoiset voimat ovat saaneet hänestä melkein voiton. Niin hän tässä luitti. Hän ovat melkein saaneet hänestä voiton. Omat impulssit ovat melkein ottaneet minusta voiton. Onkohan sellaista kiusausta kenellekään, kun hän menee kaupan karkkihyllyn ohi, että omat impulssit melkein saivat minusta voiton. Kun sä sanotaan, että se joka seisoo, katsokoon, ettei kaadu. No niin. Niin siellä sanotaan. Eli kuvitelma oma vahvuudesta, johon sä viittasit jo aikaisemmin. Eli jännite, joka on Jumalan lapsen sydämessä. Kokemus siitä, että nämä asiat, mitä tapahtuu, voivat olla ylivoimaisia hänelle. Ja miksi Jumala ei vastaa hänelle? Mutta mikä tuo vastaus, minkä psalmista sitten löysi tuossa lopussa? Mikä oli se vastaus, jonka hän löysi? Että hän kuitenkin turvautuu Jumalan armoon. No niin, veli Lauri. Niin, siinä on se luottamus siihen, se luottamus Jumalan armoon lopulta ja sitten tieto siitä, että on tehnyt hyvää. Jumala on tehnyt hyvää ja tuleekin tekemään hyvää. No niin, eli menneisyyden arvioinnin perusteella voimme nähdä, että Jumala on ollut uskollinen meidän elämässämme, vaikka elämän erilaiset olosuhteet saavat meidät epäilemään. Epäilemään sitä, että miten me tässä elämän tilanteessa selviydymme.
ja missä on Jumala, jonka pitäisi vapauttaa meidät tästä. Mutta vapauttaako Jumala aina kaikista vaikeista olosuhteista? Ei vapauta, vaan usein niiden avulla kasvattaa meitä. No niin, tätähän me ollaan tutkittu. Eli psalmista kyllä sanoo, että pitkänkin yön jälkeen mitä? Onko jollain kokemusta, mitä tapahtuu pitkänkin yön jälkeen? Aurinko nousee, tulee jo aamu ja uusi päivä. Ja, eli pitkänkin yön jälkeen tulee aamu, uusi päivä. Eli me lähdimme liikkeelle ajatukselta, että nähdä myönteisyys annetuissa olosuhteissa. Eli meidän ajatuksillamme on suuri merkitys, millä tavalla me kohtaamme nyt sen, mitä elämässämme tapahtuu. Koska se väistämättä johtaa sitten siihen, miten me toimimme. Me toimimme ajatustemme mukaisesti. Oletteko huomanneet? Ja mitä me ajattelemme vaikuttaa myöskin meidän mielentilaamme. Me tiedämme tämän, tämä on ihan biologinen tosiasia. Ja vaikka psalmistalla oli epäilyksiä, niin hän luotti kuitenkin Jumalan johdatukseen. Myöhemmin Uudessa testamentissa näemme tämän saman asian toistuvan erään toisen henkilön elämässä. Ja kenenkään elämässä? Kun näytti todella synkältä, niin hän esitti kysymyksen. Jeesuksenkin elämässä se toteutui minun mielestä, että näytti siltä, että Jumala ei ollut siellä paikalla, kun hän kärsi ja sovitti meidän synnit. Mutta Jumala oli sen edeltäkäsin sopinut ja hän, sen oli tarkoitus, että hän koki sen toisen kuoleman kauhut sieltä ja meidän puolestamme. No niin, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Oli hänen henkilökohtainen kokemuksensa. Mutta miten hän jatkoi? Epätoivoisena minä menen nyt hautaan. Mutta tapahtukoon kuitenkin sinun tahtosi. No niin, hän oli sanonut tuon asian vähän aikaisemmin, kun hän tiedosti sen, mikä häntä odotti. Ja olisi halunnut päästä irti siitä. Päästä vapaaksi tästä, mutta hän alistui Jumalan tahtoon. Mutta mikä oli Jeesuksen viimeiset sanat? Sinun käsisi minä annan henkeä. Eli luottamuksen osoitus, niin kuin psalmistakin tässä osoitti luottamusta. Että riippumatta siitä, millaisia ajatuksia mun sisimmässäni on, niin me voimme panna luottamuksen Jumalan hyvyyteen. Hän on uskollinen, ei saa ole kiusattava meitä yli voimiemme. Ja antaa meille voiman nousta olosuhteiden yläpuolelle. Palataan nyt sitten Paulukseen ja Siilaaseen. Eli noissa olosuhteissa, kun he viritti kiitosvirren, oliko se oikein vai väärin? Oikein. Oikeinhan se oli. Eli he olivat tietoisia, tai ainakin luottamus siihen, että Jumala tulee vaikuttamaan heidän nykyisiin olosuhteisiinsa. Ja se, mitä he läpikäyvät nyt, niin mitä sitten? Mitä siitä seuraa? Kyllä se tulee siinä filippiläiskirjeen tekstissäkin esille, vaikka emme lukeneet sitä kohtaa. Veli Lauri. Niin, eli tuossa se
se, että keskiöaikaa Pauli ja Silas rukoili ja lauloi ylistystä Jumalalle, ja vangit kuunteli, ja sitten tuli ankara maanjäristys, se vapautti. Oli tosi tämä tilanne, mistä, mikä siinä... Niin, he saattavat luottaa, että Jumala vaikuttaa, mutta siellä kerrotaan myöskin muuta. Toiset mammi kuuntelee ja tulee usko. No niin. Ja yleensä kun, jos on vaikea, niin jos pakottaa itsensä ajattelemaan jotakin hauskaa, niin tuota se olo helpottuu. Ei tunnukaan niin pahalta enää. No niin. Eli heidän todistuksensa vaikutti siihen, että ruvettiin kyselemään. Vangin vartija rupesi kyselemään. Veli Lauri. Niin ja kyllä sehän on pyhän hengen teko tämä. Se pyhä henki oli se, joka voimautti koko alkuseurakunnan jumalaevankeliumia. Se oli koko ajan sillä taustalla näkymättömänä. Ja Paavalin elämässä, Silasin elämässä, se oli pyhä henki. Se oli Jumalan kolmas persoonan jokaisen teko. Okei. Me voidaan nyt tässä vaiheessa, ennen kuin jatkamme, vetää yhteenvetoa ja sitten jatkaa eteenpäin tästä, millainen elämä voi toimia todistuksena. Eli me totesimme, että Jumalan lapsen elämässä on tietynlaisia jännitteitä, jotka nousevat eletyn elämän sisällöstä, kokemuksesta, omista huonoista valinnoista, toisten ihmisten valinnoista. Se, että meistä on tullut uskovia, mitä tahansa, on niin monia asioita, jotka vaikuttavat meidän elämäämme ja herättävät meissä erilaisia kysymyksiä, paineita, kokemusta, että ei tämä hyödytä, ei tästä ole mitään. Mä taidan luovuttaa ja toisaalta luottamus Jumalan apuun ja johdatukseen. Toivottavasti tämä niin kuin jälkimmäinen antaa yhä enemmän sijaa yhä enemmän näiden ensimmäisten kysymysten joukossa. Että yhä enemmän kasvaa luottamaan Jumalan hyvyyteen ja johdatukseen. Mutta otetaan sitten yksi näkökulma vielä ennen kuin mennään eteenpäin. Okei, otetaan yksi psalmi, jonka oikeastaan voidaan kiteyttää, että kuka on Jumalan lapsi tai millainen on Jumalan lapsi. Mä toivon, että mä äkkiä löydän, mä en sitä kaivannut esille silleen, mutta mä luulen, että se on psalmi 33 tai 34. Se on psalmi 34. Luetaan se. Daavidin psalmi, pelastuneen kiitoslaulu. Luetaan sinne 10 asti. Okei, jatka. Kun hän oli tekeytynyt mielipuoleksi Abimelekin edessä, tämä karkotti hänet luotaan ja hän lähti pois. Minä kiitän Herraa. Joka hetki hänen ylistyksensä on aina minun suussani. Minun sieluni kerskaa Herrassa, nöyrät kuulevat sen ja iloitsevat. Julistakaa kanssani Herran suuruutta, korottakaamme yhdessä hänen nimeään. Minä etsin Herraa ja hän vastasi minulle. Hän vapautti minut kaikista peloistani. Ne, jotka hänen katsovat, säteilevät iloa, eivätkä heidän kasvonsa punastu häpeästä. Tässä on kurja, joka huusi, ja Herra kuuli ja pelasti hänet kaikesta ahdistuksesta. Herran enkeli asettuu niiden ympärille, jotka pelkäävät Herraa ja vapauttaa heitä. Maistakaa ja nähkää, että Herra on hyvä. Autua se mies, jota häneen turvaa. Pelätkää Herraa, te hänen pyhänsä, sillä häntä pelkääviltä ei puutu mitään. No niin, kiitoksia. Mitäs tässä sanottiinkaan tällä Jumalan lapsesta? Hän on elämässä menestynyt ja onnistunut. Ja... vai mitä tässä sanottiin? Kurja huusi siellä apua. Kurja?
kurjat ja köyhät ja kiusatut ja väärin kohdellut ovat ne, jotka saavat omistaa Jumalan valtakunnan. Amen. Mutta onkohan se helppo tulla siihen pisteeseen, jossa mä myönnän, että mä olen kurja ja mä olen kiusattu ja... Syntinen, jos käytetään tuollaista sanaa. Onko se helppo myöntää? Ei se ole helppoa, mutta se on tarpeellista. Niin, se on tarpeellista. Se on, niin, jos käytetään tuollaista sanaa, se on välttämätöntä. No. Eli oman todellisuuden tunnustaminen avaa tien Jumalan armon kokemukselle. Ja silloin tämä kuuluu kenelle kaikille? Juuri niille, jotka tämän maailman silmissä ovat maan mahtavia, niillekään. Tai arvostetaan ja halveksittuja. No niin. Eli oikeastaan tässä psalmissa tulee esille jo, mikä psalmeissa yleensä tulee, että kurjat, köyhät, maahanpainetut, ahdistetut, epäoikeudenmukaisesti kohdellut, he ovat Jumalan lapsia, koska he turvaavat Jumalan armoon. Tässä joku kysyy, että ylistyslauluista mä yritin antaa tässä samalla vastausta tuohon kysymykseen, että ketkä kaikki? Ehkä se on unohtunut tänä päivänä. Oman todellisuuden tunnustaminen Jumalan edessä ja sitä kautta Jumalan suuremman armon kokeminen elämässä. Se ylistyslauluhan nousee mistä? Mistä se nousee? Kiitollisuudesta. Se nousee kiitollisuudesta. Se on... Siitä, että on kokenut jotain. Niin, että on kokenut jotain. On... Katsokaa ja maistakaa, mitä siellä sanotaan. Että Herra on hyvä, sehän nousee, kiitollisuus nousee siitä. Ylistys nousee siitä, että on kokenut, että Jumala on hyvä. Niin, tuli mieleen se, että Daavidkin jo tarvitsi sen, että Naatan puuttu. Profeetta kertoi hänelle sen, mitä hän on tehnyt. Tällaisen kielikuvan tai allegorian kautta, että kuka on se mies, joka sitä syntiä teki, se olet sinä. Niin. Että joskus me tarvitaan joku sellainen peili, joka pysäyttää asiat ja saa meidät pohtimaan sitä meidän omaa. Että me nykyään puhutaan tästä narsistisesta luonteen piirteistä. Me kaikki ihmiset on pohjimmiltaan narsisteja, ellei me annetaan Jeesuksen tehdä työtä meidän sydämessä. Niin. Näinhän se on. Mitäs meistä jokainen tekee? Yrittää pitää elämänsä kasassa, eikö totta? Sehän on luontaista meille. Minkä tähden se on luonnollista meille, että me yritämme pitää oman elämämme kasassa? Tämähän on synnin seuraus. Kun Jumala on työnnetty syrjään, kukaan ei ole kertonut minulle. Mä joudun opettelemaan asioita, yrittää hallita elämää niillä eväillä, jotka mä olen saanut, niillä mahdollisuuksilla, jotka mulla on. Se on ihan luontevaa, että me yritämme pitää elämämme kasassa. Pysyykö se, on sitten ihan toinen asia. Mikä se oli Daavidin elämän hallinnan malli tuossa Abimelekin hovissa? Oliko se paras mahdollinen? Hän pyrki pysyttelemään hengissä. No niin, hän pyrki pysyttelemään hengissä, se on kyllä totta. Selviytyä siellä. Joo, mutta oliko se paras mahdollinen? Sitä voi kysyä. No niin, ei mennä siihen enemmän. Mutta otetaan yksi, kun veli Lauri viittasi tähän erääseen tapahtumaan Daavidin elämässä. Ja otetaan psalmi 32,
siitä jokunen ajatus aluksi. Kaksi. 1-5. Autua se, jonka pahat teot on annettu anteeksi, jonka synnit on pyyhitty pois. Autua se ihminen, jolle Herra ei lue viaksi hänen syntiään, jonka sydämessä ei ole vilppiä. Niin kauan kuin minä vaikenin synnistäni, ruumiini riutui ja kuihtui. Päivät päästään minä huusin tuskissani. Öin ja päivin kätesi painoi minua raskaana. Minun elämänvoimani haihtui niin kuin kosteus kesän helteessä. Seela, minä tunnustin sinulle syntini, en sanonut pahoja tekojani. Minä sanoin, tunnustan syntini Herralle. Sinä annoit anteeksi pahat tekoni, otit pois syntieni taakan. Seela. No niin, kiitoksia. Tässä on se vaikutus. Totuus, jolla on eräs vaikutus ihmisen elämässä. Ja mikähän se on? Totuudella on eräs vaikutus ihmisen elämässä. Ja mikähän se on? No se, kun pystyy kertomaan totuuden, niin se vapauttaa syyllisyyden tunteesta. Totuus, mitä Jeesus sanoo, tekee vapaaksi. Niin kuin tässä juuri luemme tässä tekstissä. Kun minä siitä vaikenin, kun mä kielsin oman todellisuuteni, peittelin elämääni, niin tuntui siltä, että Jumalan käsi painoi raskaana ja elämän nesteeni haihtui kuin kesän helteessä. On vapauttavaa katsoa asioita niin kuin ne ovat. Ja sitten jos katsoo asioita niin kuin ne ovat, niin mitäs sitten? Seppo. Niin mulle tuli vaan mieleen se perusajatus siitä, että Raamatun tehtävänä on ilmoittaa meille se, että me olemme syntisiä. Monet eivät hakeudu koskaan sanan puhukkaan. Näinhän se on. Ei se ole mikään miellyttävä tuntemus, vaikka sillä olisi vapauttava merkitys. Ja mä omasta elämästä mä yleensä panen itseni likoon tämmöisessä kohtaa, niin koen semmoisen ajan, ja mä kritisoin siis, ja ne ei ollut oikeita asioita näillä uskovilla ihmisillä, mä en tarkoita tätä seurakuntaa, mä kritisoin näitä ihmisiä. Mä olin siis niin kuin yläpuolella, että ikinä en tekisi noin. Ja pahimmalla mahdollisella tavalla mä lankesin. Ja kun minä lankesin, niin vaikka mä huusin Jumalaa, toiset näki ehkä minussa sen syntisen ihmisen vain, niin sitten kuitenkin mä koen, että koko aikana Jumala ei syyttänyt minua. Ja mä ajattelin, miten minä tämmöiseen sopkuun olen voinut mennä. Ja sitten Pyhä Henki yhtenä päivänä, siitä meni 2 vuotta. Soitin seurakuntaan, kerroin seurakunnan paimenen vaimolle, että erottakaa. Mä en halua elää semmoista elämää, että te ette tiedä, missä mä menen. Mutta he päätti rukoilla. Ja siitä 2 vuotta Pyhä Henki sanoi, että no mulla on voimaa sitten lähteä. Että sinä valitsit oman tahdon tien. Mä en tänä päivänä tiedä, miten se tapahtui, mutta silloin minä saan voiman siitä lähteä, niin kuin vapautua, vaikka mä kärsin siitä tosi kauan. Ja sitten kun mä tulin seurakuntaan, niin tanttarilapset varmaan muistatte, ne oli kirjoittanut sinne taululle jotenkin tosi kaunis tervetuloa seurakuntaan, ja siinä oli tosi kaunis teksti. Ja minä pyysin vielä Jumalalta, se kosketti mua, että jos toi tanttari Timon kesken puheen sanoo minun nimen, joka ei ole mitenkään mahdollista, silloin minun on tarkoitus tulla tämmöisenään tänne. Ja Timo 1-2 sanoi, että Marjatta, sun ei ole helppo ollut tulla tänne, mutta ei todellakaan. Elikkä kun mä niin kuin tavallaan arvostelin muita, niin minä koulusin vielä pahemmin kuin ne. Ja sen takia sanoin, että minun on huomattavasti helpompi istua tässä, kun niin kuin mä tavallaan sanoin, että mitenkä ihminen. Ja mä
on heikko ja mä sanoin siellä seurakunnassa sitten, että kuulkaa, muistakaa tämä asia, että te olette ainoastaan armosta pelastettuja. Ei ole mitään muuta, miksi, minkä takia me ollaan tässä. No niin. Eikö seurakunta oikein syntistä sairaan? Näinhän se pitäisi olla. Mietin tuota, kun Seppo tosiaan sanoi sitä, ja se onkin näin, että se Raamattu kertoo, Pyhä Henki käyttää sitä sillä tavalla, että Raamattu osoittaa sen synnin meille. Ja sen takia onkin tärkeää, että kaikki ihmiset olisi Raamatun äärellä, mutta valtaosa ihmisistä tänäkin päivänä, eikö se ole, vaan kolmasosa maailmassa on kristittyjä. Pyhä Henki silti vaikuttaa muuallakin kuin kristittyjen keskuudessa. Osoittaa oman tunnon äänellä, että on tehnyt väärin ja näin poispäin. On aika tärkeää tuoda tämä esille mun mielestä. Ja ehkä juuri nimenomaan tämän lähetystyön kannalta. Okei. Me totesimme jo tässä sen, että Paavalin ja Silaan asenne, kiitollisuus, luottamus Jumalan johdatukseen ja apuun tuossa elämäntilanteessa, sillä oli suunnaton merkitys ja vaikutus ympäristöön. Se, että millä tavalla sitä Jumala pelasti heidät siitä, niin kuin meille kerrotaan, tuli maanjäristys, mutta se, että Paavalin ja Silaan elämä vaikutti siihen ympäristöön. Ja tästähän on kysymys. Ihminen, joka toisaalta on löytänyt rauhan Jumalan kanssa, riippumatta niistä kysymyksistä, joita hänellä on sisimmässänsä, tai riippumatta niistä vaikeuksista, joita on, niin näkyykö rauha ihmisen elämässä? Sellainen syöpälääkäri kuin Jeremy Krugman, luin hänen kirjansa joku päivä. Mikähän sen kirjan nimi nyt oli? Erään sairauden anatomiakahan se oli. Joka tapauksessa hän kuvaili siinä eri potilaitaan ja heidän suhtautumistaan terminaalin tilaansa ja niin edelleen. Hän sanoi, että oli joitakin ihmisiä, jotka kykenivät nousemaan sairautensa yläpuolelle. Ja mikä vaikutus sillä oli siinä ympäristössä? He säilyttivät levollisuuden siitä huolimatta, vaikka tiesivät, että kuolema tekee heissä työtä. Se vaikutti hoitajiin, se vaikutti muihin ja näin meidänkin kanssamme. Sen sijaan, että panikoimme. Mistäs muuten paniikissa on usein kysymys? Elosta ja epäuskosta. No näinhän se on. Ja se on kyllä vähän niin, että kun tätä ikää tulee, niin se kuolema alkaa tekemään sitä omaa työtänsä. Ja sitä rupeaa vähän mietiskelemään enemmän kuin ennen. Niin. Eikä se mikään huono asia. Se auttaa pistämään elämän palikat oikeaan järjestykseen. Elämässä olisi niin paljon tehtävää, mutta sitten huomaa, että ei kannata tehdä eikä aikaa ole kuin kaikkein tärkeimmille asioille. Mutta tämä oli Krugmanin näkö tai kokemus potilaistaan, jotka olivat löytäneet rauhan sairautensa kanssa, tavallaan kyenneet nousemaan sen yläpuolelle, ja mikä vaikutus sillä oli ympäristöön? No mä en ihan suoraan tuohon, mutta se, että on rauhan, mikä auttaa nousemaan ympäristön tai sen niiden olosuhteiden ja vaikeuksien ja kärsimysten yläpuolelle, niin se, mitä Jeesus sanoo, Johannes evankeliumissa, että rauha, minä jätän teille minun rauhani. En anna teille niin kuin maailma antaa, niin se pitää sisällään sen, että vaikka tässä ajassa me koettaisikin jopa kuolema, niin meitä odottaa iankaikkinen elämä. Se pitää mun mielestä sisällään sen Jeesuksen rauhan, jonka hän antaa. Niin, tulevaisuuden ja toivon. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Ja siksi tämä ajallinen elämä ei ole kaikki se, mitä tässä on.
tämän ajan ihmiselle se on. Ja siksi kuolema voi tuntua pelottavalta asialta. Mutta ajatus siitä, että meillä on tulevaisuus ja meillä on toivo, mahdollista, että voimme kohdata myöskin kuoleman ja väistämättömyyden tai minkä tahansa vakavan sairauden ja sen väistämättömyyden. Ja silloin meille jää vain yksi asia, ja mikä se onkaan? Meille jää vain yksi asia. Suhde Jumalan kanssa. No niin. Kiitos mieli. Eikö? Kiitollisuus siitä. Eli kiitokseen on paljon aihetta. Paljon olisi lapsella aihetta kiittää. Eikö? Ja ennen kaikkea vaikeissa olosuhteissa kiittää, koska se antaa meille myönteisen perspektiivin siihen, mitä tapahtuu. Luottamuksen siihen, että näin on. Ja mielenkiintoista, että kiitos mielellä tai musiikilla yleensäkin meinasin sanoa Alzheimerin, mutta Parkinsonin taudissa todettu olevan erittäin suuri merkitys. Musiikki vaikuttaa aivojen eri puolille ja saa aikaan jopa motoriikan vahvistumista. No niin, eli kannattaa kiitellä joka päivä, ja kannattaa kiitellä erityisesti, jos on Parkinsonin oireita, että kiitos Herra, vahvistat musiikin, kiitollisen mielen ja hyvän musiikin avulla tätä mun motoriikkaanikin. Ymmärretäänkö, olenko me osannut nyt johdatella tätä juttua oikein, että ymmärrämme, mistä on kysymys? Kyllä. Erittäin hyvin selkeästi. No hyvä. Voimme päättää tähän. Hiljennetään vielä rukoukseen. Hyvä taivaan Isä. Me kiitämme sinua ensinnäkin siitä, että kutsuit meidät lapsiksesi. Et kutsunut meitä meidän hyvyytemme tähden, vaan suuren rakkautesi tähden. Ja niin kuin me totesimme, sinun lapsesi edustavat juuri sitä, jotka tämän maailman silmissä eivät ole mitään. He ovat kurjia, köyhiä, ahdistettuja, monenlaisten asioiden painavia tässä elämässä. Mutta kiitos, että olet kutsunut meidät lapsiksesi, huolenpitosi ja rakkautesi kohteeksi. Kiitos, annat meille voiman, ei meidän omassa voimassasi, vaan annat meille voiman nousta minkä tahansa asian yläpuolelle, joka tässä elämässä tuleekin meitä vastaan. Annat meille uskalluksen ja rohkeuden kohdata asiat, mene eteenpäin riippumatta siitä, millaisia kysymyksiä ne herättävät meidän mielessämme ja millaista protestia se herättää meissä. Niin olet meidän kanssamme ja viet meitä eteenpäin. Täytät omaa tarkoitustasi itse kunkin elämän kohdalla. Niin, että meissä tulisi näkyviin jotain siitä, millaiseksi meidät tarkoitit. Kiitämme etuoikeudesta, joka on tullut meidän osaksemme. Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen.